piipussa. Aseita ja ansat piilossa. Ne ei koskaan anna anteeksi. Eli seuraava puhuja on Kamoksen puheenjohtaja. Vielä ilmoitan Kyltin kanssa. Otan ilmoittautumisen vastaan. Mä tapasin tuolla syksyllä vaihdossa ollessani erään opiskelijan nimeltään Julian. Hän oli nauravainen, iloinen, hauska, tosi herttäinen ja ihana ystävä ennen kaikkea. Hän opiskeli varhaiskasvatusta. Eli hän voisi periaatteessa olla kuka tahansa meistä. Sitten me käytiin siellä syksyllä, oli presidentinvaalit tuolla Jenkeissä tulossa ja käytiin vähän keskustelua aiheesta. Ja sitten mä kerroin siinä, että mä oon Suomesta, mä saan siihen rahaa, että mä käyn koulua. Ja vastaus oli silleen, shut up! You're kidding! Miten tällä nykyisellä porukalla, jotka nyt on ylioppilaskunnassa vaikuttaa tai opiskelijakunnissa vaikuttaa, nämä uudistukset ei tule enää vaikuttaa meihin. Pysy lämpö päällä! Oi! Ja sit mä jatkan vaan lähyppyillä. Ja sit ollaan toisinpäin. Eteenpäin. Tulkaa mukaan. Kiitoksia. Koitan pitää tää rakenne. Ja ensimmäinen tosiaan oli opintotuen rakenteen pitäminen nykyisen kaltaisena. Jokainen on saattanut huomata, että silloin kuun 4. päivä tilille pamahtaa X määrä rahaa. Joillekin taisi olla tämmönen lainaus, että älkööt kaikki naiset tehkö käsitöitä. Ja tää oli 1850-luvulla aika kova kaikille. Tulkaa paikalle. Ja sit mä puhuin tonne, että lähtekää hei Helsinkiin bussiin. Että 15 € menopaluumatka sinne, käydään osoittamassa mieltä, kuuntelee Riston keikka, toivotaan, että joku on oikeesti useammin sen, että mä menen töihin, kuin sen, että mun pitäisi opiskella. Niin jos me yritetään sillä, että me heikennetään opintotukea, niin saa ihmiset opiskelemaan paremmin, niin siinä on mun mielestä menty vähän vinoon. Mä en häiritä teitä. Opinto! Tuki! Opinto! Tuki! Opinto! Tuki! Opinto! Tuki!